Olen 83-vuotias ja aion kertoa teille 12 asiaa vanhenemisesta, joista kukaan ei varoittanut minua. Ei yhtäkään niistä. Ja minulla on 5 lasta, lääkäri, jota olen tavannut 3 kuukauden välein 20 vuotta, ja enemmän hyvää tarkoittavia ystäviä kuin jaksan laskea. Yksikään heistä ei istuttanut minua alas ja sanonut, Laura, tässä on se, mitä todella on tulossa. Ensimmäinen on nimien unohtaminen. Ja tarkoitan vuosia tuntemiesi ihmisten nimiä. Törmäsin naapuriini Caroline apteekissa noin 2 vuotta sitten. Caroline, jolle olen vilkuttanut joka ikinen aamu 11 vuotta. Ja seisoin siinä hymyillen, ja hänen nimensä oli yksinkertaisesti poissa. Kadonnut. Puhuin hänelle 4 minuuttia, enkä kutsunut häntä millään. Menin kotiin ja istuin alas, ja se palasi mieleeni keittiössä. Carol. Tietenkin se oli Carol. Häpesin päivän, ja sitten tein päätöksen. Aloin pitää pientä muistikirjaa. Ei lääketieteellistä päiväkirjaa, vain nimiä, pieniä yksityiskohtia, asioita, jotka merkitsevät ihmisille. Kun tiedän, että aion tavata jonkun, katson ensin muistiinpanoja. Se auttaa. Häpeästä tulee ongelma vain, jos annat sen estää sinua kokonaan luomasta yhteyttä ihmisiin. Älä anna sen tapahtua. Joten minä aion tehdä sen. Aion istua tämän pöydän ääreen ja kertoa teille totuuden. Kaikki 12. Koska ansaitsette tietää, mitä odottaa. Ja mikä tärkeämpää, ansaitsette tietää, ettei mikään niistä tarkoita, että olette lopussa. Minun on saatava teidät ymmärtämään jotain ennen kuin aloitan. En aio kaunistella mitään tästä, mutta en myöskään aio kertoa teille, että ikääntyminen on pelkkää menetystä, pelkkää taantumista, pelkkää asioiden pois ottamista. Sekään ei ole koko totuus. Koko totuus on vaikeampi ja kiinnostavampi kuin se. Pysykää siis kanssani. Toinen asia on uupumus, joka saapuu varoittamatta. Ei väsymys, uupumus. Sellaista, joka iskee päällesi keskellä lounaan valmistusta. Saatoin seistä tiskipöydän ääressä leikkaamassa omenaa ja yhtäkkiä minun oli pakko istua alas. Vain istua. 10 minuuttia. Ja tunsin itseni hölmöksi sen takia, mikä pahensi asiaa. Se, minkä lopulta ymmärsin, on, että kehosi ei petä sinua. Se viestii kanssasi. Kunnioita sitä. Pilko päiväsi pienempiin osiin. Lepää ilman syyllisyyttä. Syyllisyys lepäämisestä on vähäisen energiasi haaskausta. 3. on paino, joka ilmaantuu ilman kutsua. En muuttanut syömisiäni, en lopettanut liikkumista. Ja silti, jossain 81 tienoilla, kehoni yksinkertaisesti alkoi toimia eri ehdoilla. Aineenvaihdunta hidastuu, niin se vain tekee. Lopetin taistelemisen sitä vastaan sillä tavalla kuin olin taistellut, ja aloin työskennellä sen kanssa, mitä minulla todella oli. Pienempiä annoksia, enemmän vihanneksia puutarhasta, kävely joka aamu, vaikka lonkkani valitti. Kävely on ehdoton. Se on ehdoton, koska kyse ei ole vain painosta. Kyse on koneiston pitämisestä liikkeessä. 4. on lääkärikäynnit, niiden silkka määrä. Sen jälkeen, kun Vincent kuoli ja minä vanhenin, tuntui siltä, että koko kalenteristani tuli sarja odotushuoneita. Verenpaine, luun tiheys, näöntarkastus, kardiologi, reumatologi, seurantakäynti, seurantakäynnin seurantakäynti. Olin uupunut oman kehoni hallinnoinnista
jo ennen kuin käynnit edes tapahtuivat. Tässä on mitä tein. Ostin yksinkertaisen kalenterin, paperisen, en puhelinta, ja kirjoitin jokaisen ajan siihen punaisella kynällä. Ja ennen jokaista kirjoitin ylös 3 kysymystä, jotka halusin kysyä. 3. Siinä se. Se antoi minulle tunteen, että olin vastuussa jostakin sen sijaan, että minua vain siirreltiin huoneesta toiseen. Sinulla on lupa olla vastuussa omasta terveydestäsi. Itse asiassa sinun on oltava. 5. asia on keskittyminen, tai pikemminkin sen menetys. Olen lukenut koko ikäni. Kirjat olivat tapani käsitellä kaikkea. Surua, tylsyyttä, talvea, yksinäisyyttä. Sen jälkeen kun Vincent kuoli, saatoin ottaa romaanin käteeni ja 20 minuuttia myöhemmin huomata lukeneeni saman kappaleen 4 kertaa, enkä muistanut siitä mitään. Se pelotti minua enemmän kuin melkein mikään muu tällä listalla. Luulin sen tarkoittavan, että jotain oli syvästi vialla. Se, minkä lopulta opin, on, että keskittyminen, kuten lihas, vaatii harjoitusta. Aloin lukea lyhyemmissä jaksoissa, 30 minuuttia, sitten tauko. Teen sanaristikon joka aamu. Kuuntelen radiota ja seuraan uutisia tarkasti. Mieli vastaa, kun sitä pyydetään työskentelemään. Sitä täytyy vain pyytää johdonmukaisesti ja kärsivällisesti, ei kerralla paniikissa. 6. on se, johon haluan käyttää eniten aikaa, koska luulen sen olevan se, johon ihmiset ovat vähiten valmistautuneita. Se on yksinäisyys. Sellaista, joka tulee siitä, että katselee piirinsä kutistuvan eikä tiedä, miten rakentaa se uudelleen. Ystäväni Ruth muutti lähemmäs tytärtään toiseen osavaltioon noin 4 vuotta sitten. Ystäväni Margaret kuoli 2 talvea sitten. Ystäväni Grace olimme tunteneet 40-sistämme asti. Gracein muisti oli lopussa mennyt niin pitkälle, ettei hän enää tiennyt nimeäni, kun soitin. Soitin silti, koska hän nauroi yhä oikeilla hetkillä ja se riitti. Mutta menetin hänet vaiheittain, mikä on omanlaistaan surua. Oli viikkoja Vincentin kuoleman jälkeen, jolloin puhelin ei soinut kertaakaan sunnuntain ja perjantain välillä. Istuin tämän pöydän ääressä ja kuuntelin hiljaisuutta ja mietin, huomaisiko kukaan. Ei synkällä tavalla, vain toteavalla tavalla. Hiljainen inventaario siitä, kuinka pieneksi maailmani oli käynyt. Erään erityisen pitkän hiljaisen viikon jälkeen aloin kirjoittaa asioita ylös. Vain itselleni. Muistiinpanoja siitä, mitä olin oivaltamassa. Miten saada hiljaisuus tuntumaan valinnalta hylkäämisen sijaan? Miten rakentaa jotain uutta, kun sosiaalisen elämäsi vanha arkkitehtuuri oli enimmäkseen romahtanut? Pieniä sääntöjä, pieniä totuuksia. Tyttäreni Claire löysi tuon muistikirjan kuukausia myöhemmin ja luki koko jutun kertomatta minulle ensin. Hän tuli seuraavana päivänä takaisin ja sanoi, "Mummi, muiden naisten pitää lukea tämä." Hän oli se, joka laittoi sen nettiin. Hän kutsui sitä nimellä Lopullinen opas vapauteen. Tunnen oloni siitä vieläkin hieman oudoksi, rehellisesti sanottuna. Mutta palaan siihen tämän videon lopussa. Se, mitä haluan kertoa teille juuri nyt yksinäisyydestä, on tämä. Et voi odottaa, että yhteydet palaavat itsestään. Ne eivät palaa. Sinun on rakennettava tietoisesti. Otin tavakseni sanoa kyllä asioille, jotka olisin aiemmin saattanut torjua. Naapurin kahvikutsulle, seurakuntaryhmälle, jota en ollut koskaan kokeillut. Puhelinsoitolle tyttäreni Clairen kanssa joka torstai-ilta,
jonka hän aloitti ja jota minä olen ylläpitänyt. Pienet langat, huolellisesti kudottuina, muodostavat jotain, mikä pitää. 7. asia on liikuntakyky, sen hiljainen menetys. En huomannut sen tapahtuvan. Se on se, minkä haluan teidän kuulevan. Huomasin tulokset, kaiteeseen tarttumisen, kumartumisen harkitsemisen kahdesti, kaiken sellaisen välttämisen, mikä vaati lattialle menemistä. Olin tehnyt mukautuksia nimeämättä niitä menetyksiksi, ja siihen mennessä kun nimesin ne, kaatuminen oli jo tapahtunut. En käy tänään kaatumista läpi yksityiskohtaisesti. Olen kertonut sen tarinan aiemmin. Sen, minkä kerron teille, on tämä. 11 tuntia kylpyhuoneen lattialla selkeyttää ajatteluanne siitä, millä on merkitystä. Kun tulin kotiin Meadowbrookista, kun taistelin itseni ulos sieltä paikasta ja tulin kotiin tähän taloon, aloin liikkua joka ikinen päivä poikkeuksetta. Tuolijumppaa, hitaita kävelyitä, tasapainoharjoituksia keittiön tiskin lähellä. En siksi, että rakastin sitä. Siksi, koska ymmärsin lopulta, solutasolla, miltä vaihtoehto näytti. Liiku. Joka päivä. Mitä kehosi salliikin. 8. on uni. Se julmuus, että on väsynyt, eikä kuitenkaan pysty nukkumaan. Olin uupunut 8 illalla ja hereillä 2 aamuyöllä ilman paluuta. Makasin siellä pimeässä kuunnellen taloa. Kokeilin lämmintä maitoa. Kokeilin lukemista. Kokeilin olla lukematta. Se, mikä lopulta teki todellisen eron, oli johdonmukaisuus. Sama aika nukkumaan, sama aika ylös. Ei poikkeuksia, edes niinä öinä, jolloin se ei ollut toiminut. Kehosi oppii aikataulun lopulta. Myös, ja sanon tämän kokemuksesta, lopeta kofeiini 2 iltapäivällä. Tiedän, että se kuulostaa aikaiselta. Tee se silti. 9. on näkö ja kuulo. Ne 2 aistia, jotka yhdistävät sinut muihin ihmisiin. Sain lukulasit vuosia sitten ja vastustin moniteholaseja, kunnes silmälääkärini yksinkertaisesti kieltäytyi neuvottelemasta kanssani enempää. Vastustelen asioita ylpeydestä. Se on yksi vähemmän viehättävistä ominaisuuksistani. Kuulo alkoi heiketä hiljattain, enkä ole vielä täysin sinut sen kanssa, ollakseni rehellinen. Keskustelut meluisissa huoneissa ovat vaikeita. Ravintolat ovat erityinen haaste. Se, minkä olen oppinut tekemään, on asemoitumaan niin, että olen kasvotusten sen henkilön kanssa, jota minun eniten tarvitsee kuulla, ja pyydän ihmisiä toistamaan sanomansa anteeksi pyytelemättä pyytämistä. Et ole kenellekään velkaa anteeksi pyyntöä kehosi muutoksista. 10. on lämpötilaherkkyys, ja tämä yllätti minut. Minulla on aina ollut lämmin. Vincentillä oli tapana vitsailla, että olin talon termostaatti. Mutta jossain 80 tienoilla kylmä alkoi mennä lävitseni tavalla, jolla se ei ollut koskaan ennen mennyt. Käytän nyt kerroksia vuodenajasta riippumatta. Pidän neuletakkia jokaisen tuolin selkänojalla talossa. Se kuulostaa pieneltä. Sillä on enemmän merkitystä kuin luulisi. Pienet fyysiset mukautukset, tehtynä ilman dramatiikkaa, ovat se, mikä pitää sinut liikkeessä päiviesi läpi mukavasti. 11. on kiukku, lyhyempi pinna. En ole ylpeä tästä, mutta aion kertoa teille totuuden. Oli kuukausia kaatumiseni jälkeen, Meadowbrookissa viettämäni ajan jälkeen, kotiin paluun ja oman elämäni takaisin valtaamiseksi käymäni taistelun jälkeen. Oli kuukausia, jolloin olin vihainen asioille, jotka eivät ansainneet vihaani. Televisiolle, postille,
purkille, joka ei auennut. Pienille asioille, jotka laskeutuivat suurten asioiden päälle ja kaatoivat minut. Se, mikä auttoi, oli nimeäminen. Ääneen sanominen. En ole vihainen tälle purkille. Olen vihainen jostain suuremmasta ja minun täytyy istua sen kanssa hetki. Se kuulostaa yksinkertaiselta, eikä se ole yksinkertaista, mutta se on totta. Tiedän, mitä todella tunnet. Ärtyneisyys on yleensä surua tai pelkoa valepuvussa. 12 asia, ja olen säästänyt tämän, koska se on se, joka kantaa eniten painoa, on itsenäisyyden menetys. Tai tarkemmin sanottuna, sen pelko. Kaatumiseni jälkeen, Meadowbrookin jälkeen, lapsillani oli minulle suunnitelma. Hyvin järjestetty, hyvin rakastava, täysin väärä suunnitelma. Ja jonkin aikaa menin osittain sen mukana, koska olin peloissani, enkä ollut enää varma, mihin pystyin. Tuo mukautuminen maksoi minulle melkein kaiken. Se, minkä tiedän nyt täydellä varmuudella on, että avun pyytäminen tietyissä asioissa ei tarkoita elämäsi luovuttamista. Voit pyytää jotakuta kantamaan ostokset autosta sisälle ja olla silti se henkilö, joka päättää, mitä omassa kodissasi tapahtuu. Ne ovat 2 täysin eri asiaa. Opi ero, suojele sitä kiivaasti. Mitä tulee lopullinen opas vapauteen, minun on oltava rehellinen teille. Poikani David soitti minulle taas tällä viikolla. Hän on soittanut 3 kertaa tässä kuussa ja pyytänyt minua ottamaan sen pois. Hän sanoo, että se nolaa perheen. Hän sanoo, että teen yksityisistä asioista julkisia. Linda on hänen kanssaan samaa mieltä. Ja olen istunut tämän pöydän ääressä useammin kuin kerran miettien, että antaisin sen vain hiljaa mennä, koska olen 83-vuotias ja konflikti vie minusta jotain, jonka palautuminen kestää kauemmin kuin ennen. Mutta sitten luin kirjeen naiselta, joka sanoi olleensa lattialla 9 tuntia ja luuleensa, että se oli siinä. Ja hän luki, mitä kirjoitin, ja päätti, ettei se ollut. Enkä voi ottaa sitä pois. Linkki on tämän videon kiinnitetyssä kommentissa. En tiedä, kuinka kauan minulla on rohkeutta pitää se siellä. David painostaa ja minä olen väsynyt. Mutta se on siellä juuri nyt. Jos jokin, minkä sanoin tänään, tavoitti sinut siellä, missä todella olet, mene klikkaamaan sitä. Älä odota parempaa hetkeä. Jos jokin näistä 12 asiasta kuulosti elämältäsi, jätä minulle tykkäys. Se kertoo minulle, että minun on jatkettava. Luen jokaisen kommentin, jonka jätätte tänne, jokaisen ikisen, joten jos olet istunut yhden näistä äärellä hiljaa ja miettinyt, oletko ainoa, kerro minulle. Et ole. Tilaa, jos haluat jatkaa keskustelua. Joka viikko istun tämän pöydän ääreen ja kerron teille totuuden siitä, miltä tämä todella näyttää sisältäpäin, koska jonkun on tehtävä se. Ja 83-vuotiaana olen päättänyt, että se joku olen minä.